Vaihtaa puolustajia samalla. Nyt on väärä vaihto ilman muuta Tapparalla. Edelleen väärä vaihto, mutta ei tule rangaistusta. Oho! Mikä oli tämä temppu? Hyvänen aika. Hermostuiko Tomi Pekkala näin pahoin? Nyt täytyy oikein katsoa hidastus uudestaan. Maila menee tästä huitomisesta poikki. Tuomarin käsi on pystyssä. Hyvänen aika sentään. Ulos ilman muuta. Käsittämättömän törkeä teko. Paljon ollaan puhuttu huitomisesta kakkonen, niinkö? Nyt on aivan järkyttävä tuomio, jos ei tästä tule ulosajoa. Aivan julmaa. Käsittämättömän törkeää. Vastustajan kunnioittamisesta ollaan puhuttu jälleen viime päivinä. Ja